Hei kaikille. Mä olin Kirsi Polleri Lastensuojelun keskusliitosta erityisasiantuntijana siellä ja kiitos kutsusta tulla saada esittää tämä kommenttipuheenvuoro tästä mulle hyvin tärkeästä aiheesta eli yhdenvertaisuudesta ja sen edistämisestä. Yhtenä asiantuntijaosa-alueena mulla on Lastensuojelun keskusliitossa vammaisten lasten oikeudet ja siksi mä lähestyn tätä aihetta paljon ajatellen myös tästä näkökulmasta. Syrjimättömyys ja yhdenvertaisuus ovat tärkeimpiä ihmisoikeuksiamme. Ja yhdenvertaisuudesta ja syrjinnän kielosta säädetään myös Suomen perustuslaissa sekä muussa kansallisessa lainsäädännössä. Erityisen keskeinen tämän oikeuden toteutumisen kannalta on yhdenvertaisuuslaki, mutta myös luonnollisesti esimerkiksi varhaiskasvatuslain, perusopetuslain, sosiaalihuoltolain ja terveydenhuoltolain tavoitteisiin on kirjattu yhdenvertaisuuden edistäminen. Vaikka tästä oikeudesta on useassa eri kansallisessa laissa sekä ihmisoikeussopimuksissa säädetty, niin silti se ei tarkoita sitä, että syrjinnän kielto ja yhdenvertaisuuden edistäminen kuitenkaan tosiasiallisesti toteutuisi riittävästi. Että tässä tapauksessa law in books ja law in action voi olla hyvin kaukana toisistaan. Aluksi haluan hieman selkeyttää yhdenvertaisuuden kannalta keskeisiä käsitteitä, koska erilaisissa työryhmissä ja keskusteluissa niin olen huomannut, että siihen voi olla jonkin verran tarvetta. Eli syrjintä nimenomaan tarkoittaa sitä, että asetetaan ihminen muiden ihmisiin nähden eriarvoiseen asemaan ilman, että sille on hyväksyttävää perustetta. Ja erilainen kohtelu ei ole syrjintää, jos se kohtelu perustuu lakiin ja sillä on hyväksyttävä tavoite ja myös keinot tavoitteen saavuttamiseksi ovat oikeasuhtaisia. Esimerkiksi vaikkapa sisäänpääsyn epääminen anniskeluravintola alle 18-vuotiailta ei ole syrjintää, koska tässä tämä erilainen kohtelu, niin siitä säädetään laissa ja se on siinä varmasti on muutenkin hyväksyttävä tavoite. Ja yhdenvertaisuus ymmärretään usein siten, että se tarkoittaa, että annetaan kaikille samalla mitalla ja kaikkien kohdalla aina täsmälleen samat asiat pätee, mutta se ei kuitenkaan tarkoita sitä, vaan että se tarkoittaa nimenomaan sitä, että kaikkia vertailukelpoisessa tilanteessa olevia ihmisiä on kohdeltava samalla tavoin. Ja tosiasiallisen yhdenvertaisuuden parantamiseksi ja turvaamiseksi jonkin tietyn ryhmän kohdalla voidaan tehdä tämän ryhmän asemaa ja olosuhteita parantavia toimia. Ja tätä kutsutaan positiiviseksi erityiskohteluksi. Ja positiivinen erityiskohtelu siis on oikeutettua, jos sen tarkoituksena on tosiasiallisesti yhdenvertaisuuden edistäminen ja syrjinnästä johtuvien haittojen ehkäiseminen tai vähentäminen. Ja tällaista positiivista erityiskohtelua voi olla esimerkiksi työllistämistuki nuorille tai kiintiöt oppilaitoksessa tietyille syrjinnälle alttiille tai yhteiskunnallisessa heikommassa asemassa oleville ryhmille, kuten esimerkiksi vammaisille henkilöille. Syrjinnän kielto on yksi YK:n lapsen oikeuksien sopimuksen 4 yleisperiaatteesta, josta Inka juuri tässä aluksi mainitsikin. Eli siis se on erittäin tärkeä oikeus. Ja sopimuksen mukaan valtion on taattava kaikille lapsille ilman minkäänlaista lapseen tai hänen vanhempiensa ominaisuuksiin perustuvaa syrjintää sopimuksen kaikki oikeudet. Ja tässä on merkittävä huomata, että tämä sopimus on siinä mielessä erityislaatuinen, että kaikille lapsille ilman lapseen tai hänen vanhempiinsa kohdistuvaa, ominaisuuksiin kohdistuvaa syrjintää. Ja kaiken julkisen hallinnon on noudatettava sopimuksen velvoitteita ja on myös varmistettava, että yksityiset palveluntuottajat toimivat yleissopimuksen määräysten perusteella. Ja komitea on painottunut, että vaikka yksityiselle
sektorille annetaan mahdollisuus tarjota palveluja tai vastata instituutioiden toiminnasta, niin se ei mitenkään vähennä valtion velvollisuutta taata kaikkien lapsen oikeuksien sopimuksen velvoitteiden toteuttamista kaikilla lapsilla. Ja myös Suomen perustuslaki sisältää syrjinnän kiellon. Ketään ei saa ilman hyväksyttävää perustetta asettaa eri asemaa esimerkiksi iän perusteella. Ja perustuslain mukaan lapsia on kohdeltava tasa-arvoisesti yksilöinä ja heidän tulee saada vaikuttaa itseään koskeviin asioihin kehitystään vastaavasti. Ja perustuslain perusteluissa tarkennetaan säännöstä lasten osalta. Eli se tarkoittaa sitä, että ensinnäkin tasa-arvoa tai yhdenvertaisuutta aikuisväestöön nähden ja toiseksi lasten tasa-arvoisuutta keskenään. Ja tätä korostetaan esimerkiksi YK:n vammaisten henkilöiden oikeuksia koskevassa yleissopimuksessa. Eli vammaiset lapset voivat nauttia kaikista ihmisoikeuksista ja perusvapauksista täysimääräisesti ja yhdenvertaisesti muiden lasten kanssa. Ja kolmanneksi korostuu vaatimus lasten kohtelemisesta yksilöinä ja aktiivisina toimijoina. Yhdenvertaisuuden edistäminen sekä valtion osalta että myös kunnissa ja tulevissa maakunnissa niin edellyttää, että lasten ja nuorten ja lapsiperheiden moninaisuus ja eri ryhmien yksilölliset tarpeet tunnistetaan. Tässä diassa on mielestäni yksi parhaimpia kuvituksia siitä, mitä tähän aiheeseen löytyy, eli monimuotoisten perheiden kuvitettu näkökulma perheiden monimuotoisuuteen. Erityisen mainiolla tavalla kuvattu. Tilastokeskuksen mukaan Suomessa oli vuoden 2016 lopussa noin 569 700 lapsiperhettä, eli lapsiperheitä on 39% kaikista perheistä. Ja tässä on tosiaan tilastokeskuksen määrittelyä lapsiperheestä, mutta asia ei kokonaisuudessaan kuitenkaan näyttäydy näin yksiulotteisena. Eli perheisiin kohdistuvassa tasa-arvokeskustelussa huomiota on viime vuosina kiinnitetty myös monimuotoisiin perheisiin, kuten yksinhuoltaja, etävanhempi, adoptio, monikko, sateenkaari ja sijaisperheisiin. Ja yhdenvertaisuuden toteutumiseen niiden ja niin kutsuttujen ydinperheiden välillä. Perheiden monimuotoisuuden tunnistaminen on erityisen tärkeää, sillä vain tunnistamalla monimuotoisuus voidaan taata toimivia palvelujärjestelmiä ja sosiaaliturva kaikille lapsiperheille. Siinä missä sosiaaliturvan leikkaukset tai esimerkiksi päivähoito-oikeuden rajaukset eivät välttämättä kurita niin pahasti osaa perheitä, voi esimerkiksi yksinhuoltaja ja monikkoperheet kärsiä niistä huomattavasti keskimääräistä enemmän. Ja tulee myös tunnistaa se, että koko maan kattavat tilastot eivät välttämättä kuvaa yksi yhteen paikallisia tilanteita. Että esimerkiksi tässä diassa oleva tilastokeskuksen kuva osoittaa, että yhden vanhemman lapsiperheiden yleisyydessä on selvää alueellista vaihtelua. Ja luonnollisesti myös lasten ja lapsiryhmien elämäntilanteet ovat yksilöllisiä. Onkin tunnistettava se, että on monia lapsiryhmiä, jotka ovat vaarassa joutua syrjityksi ja heidän oikeuksensa toteutumisiin on kiinnitettäväkin erityistä huomiota. Tällaisia lapsiryhmiä ovat esimerkiksi vammaiset lapset, etniseen tai kielelliseen vähemmistöön kuuluvat lapset, maahanmuuttaja- ja pakolaislapset, kodin ulkopuolelle sijoitetut lapset ja köyhissä perheissä elävät lapset. On erittäin surullista luettavaa, että esimerkiksi kouluterveyskyselyyn liittyvän toimintarajoitteisten nuorten hyvinvointi ja avun saaminen, toteutuuko yhdenvertaisuus. Tutkimuksen mukaan toimintarajoitteisista nuorista selvästi suurempi osa kuin muista nuorista oli kokenut syrjivää kiusaamista koulussa tai vapaa-ajalla. Esimerkiksi ulkonäön, sukupuolen, ihovärin, kielen, ulkomaalaisen taustan tai vammaisuuden vuoksi. Vaikka tietyllä lapsiryhmällä on riski joutua syrjinnän kohteeksi, tulee kuitenkin muistaa, että mikään lapsiryhmä ei ole homogeeninen joukko lapsia tai nuoria, vaan jokaiseen tiettyyn ryhmään kuuluva lapsi on yksilö. OECD:n kuva liittyy julkaisuun, jossa pohdittiin vammaisten lasten oikeutta osallistua. Ja keskeinen ajatus artikkelissa on,
että lapsi, jolla on jokin elämäänsä vaikuttava vamma tai sairaus, on ensisijaisesti lapsi. Ja hänen kuuluu saada kaikki, hänen kuuluu saada elää perheessä ja yhteisössään samoja reunaehtoja vallitessa kuin muidenkin lasten. On vielä huomattava, että vanhemmille on tarjottava riittävästi tukea ja apua, yksilöllistä tukea ja apua tämän kasvatustehtävän hoitamiseen ja arjen pyörittämiseen. Se, että vamma tai vammaisuus ei saa määrittää lasta, ei kuitenkaan sulje pois sitä, etteikö yhdenvertaisuuden ja osallisuuden toteutuminen edellytä aktiivisia toimenpiteitä yhteiskunnassa. Esimerkiksi vammaisen lapsen oikeus käydä koulua inkluusioperiaatteen mukaisesti ei voi käytännössä välttämättä toteutua, jos lapsi ei saa riittävästi tukea ja apua koulunkäyntiin tavallisessa peruskoulussa. Ja vammaiset lapset käyttävät yleisiä julkisia palveluja, kuten kirjastopalveluja, terveyskeskuksia ja neuvolapalveluja. Ja niiden suunnitteleminen kaikille sopiviksi on ihan oikea askel tähän suuntaan. Mutta päästäkseen samalle viivalle vammattomien lasten kanssa, vammainen lapsi voi tarvita yhteisten palvelujen lisäksi myös erityisiä palveluja, kuten kuljetuspalvelua, henkilökohtaista apua tai kuntoutuspalveluja. Ja vaikka lähtökohtana onkin, että vammainen lapsi ei ole jotain erityistä tai erikoista, vaan lapsi muiden joukossa, hän saattaa kuitenkin tarvita toimijuutensa toteutumiseksi erityistä tukea tai enemmän apua kuin muut lapset. Yhdenvertaisen toteutumista on vahvistettava ja sen toteutuminen on turvattava. Ja syrjinnän kielto ei ole vain passiivinen velvollisuus, joka kieltää kaikenlaisen syrjinnän, vaan se vaatii myös aktiivisia sen toteuttaminen vaatii myös aktiivisia toimenpiteitä. Se edellyttää ajantasaista ja luotettavaa tietoa, kuten Markku Rimpelä toi aikaisemmin esille. Ja se edellyttää sitä, että lapsiin ja lapsiperheisiin kohdistuvia vaikutuksia arvioidaan. Tällä on mahdollista estää sitä, että leikkaukset ja säästötoimenpiteet esimerkiksi liiallisesti kumuloituu jonkin yhden ryhmän kannettavaksi. Ja se myös estää moniperustaista syrjintää, sillä lapsilla, jotka kuuluvat vähemmistöön, on hyvin suuri riski joutua moniperustaisen syrjinnän kohteeksi. Lapset ylipäätään on ryhmä, joiden ääni hukkuu usein aikuisten äänen alle. Ja erityisesti niiden vammaisten lasten, jotka eivät kommunikoi puheella tai joiden kommunikaatiossa on haasteita, niin heidän äänensä usein jää muiden lasten äänen alle. Jotta yhdenvertaisuutta voidaan edistää, tarvitaan myös koulutusta. Tarvitaan koulutusta päättäjille laaja-alaisesti ja lasten kanssa työskenteleville ammattilaisille ja tietenkin myös lapsille. Ja yhdenvertaisuuden edistäminen edellyttää myös laaja-alaista yhteistyötä ja se tarkoittaa myös kansalaisyhteiskunnan mukaanottamista. Järjestöillä on usein hyvä ymmärrys ja tieto edustamansa ryhmän elinolosuhteista sekä ryhmän jäsenten kohtaamista haasteista. Ja järjestöiltä löytyy myös hyvää kokemusasiantuntijuutta ja heitä koskevien palvelujen parantamiseen. Erityisen tärkeää on lasten osallisuuden mahdollisuuksien huomioiminen ja vahvistaminen. Osallisuus on itsessään arvo, mutta sen lisäksi lapset tuovat asiakkaina ja heille suunnattujen palveluiden kuluttajina ja käyttäjinä arvokasta tietoa palveluiden kehittämiseen ja suunnitteluun, kunhan vain aikuiset hoksaavat kysyä ja arvostaa lasten näkemyksiä ja mielipiteitä. Lisäksi lapset ovat kuntien ja tulevien maakuntien asukkaita ja heidän osallistumistaan tarvitaan myös vaikuttamistyössä. Mielestäni oivallinen esimerkki tästä oli Tampereen lastenparlamentin hallituksen kokouksessa esitetyt mielipiteet. Vierailimme siellä vähän aikaa sitten ja kysyimme hallituksen jäseniltä, että mitkä ovat mielenpainuvimpia vaikuttamistyöprosesseja. Ja monet nuoret toi esille, että osallistuminen Tampereen ratikan vaikutusten arviointiin. Ja sitä kannattaa tosiaan käydä katsomassa netissä Tampereen raitiotien vaikutusten arvioinnin yhteenvetoraportista. Kiitos.